Kehän laidalla Petteri Fröydholm, olemme täällä hotelli Kumuluksen aulassa Tampereella. Edessäni istuu Petteri Fröydholm. Moikka Petteri, mitä kuuluu? Morjesta, ihan hyvää kuuluu, että puntarilta selvittyy ja se on puoli voitto. Pitääkö paljon vetää painoa? Ei se loppupeleissä ollut montaa kiloa, mutta kyllä ne on tiukassa aina näin pienestä miehestä. Saa pois. Joo, mennään vähän taaksepäin sun uralla. Milloin sä aloitit nyrkkeily? Mä aloitin 12-vuotiaana nyrkkeilemään, että vuosilukua en nyt muista, mutta 12-vuotiaana aloitin ja siitä sitten... Paljon sulla on ikää nyt? 22 vuotta. No, 10 vuotta sitten, olisiko 2003 olisi osapuilleen? Niin, niillä se on ihan tällä matikalla. Ja Oulussa asut? Kyllä, Oulusta asuin. Siellä on syntynyt. Sä olit mukana tässä Team Londonissa ja sulla on pari Suomen mestaruutta amatöörinyrkkeilun puolelta. Ja sitten ilmeisesti sulla tapahtui vähän tällainen, että sä lopettelit sit sen amatöörinyrkkeilyn jo ennen olympiakarsintoja. Kyllä. Ja ilmeisesti kuitenkin sulla oli mennyt ihan hyvin, niin mikä siinä tuli, minkä tuli joku burnoutti tai joku leipiintyminen muuten lajiin vai mikä siinä oli syynä? No tavallaan joo, burnoutti. Siinä on monta syytä, että oikeastaan silloin armeija-aikoihin tuli ehkä semmonen, että siellä mietti niinku asioita liikaa ja sitten semmoiset realiteetit. Tavallaan tuli hyviä jätkiä vastaan ja hävisin niille matseja ja semmonen, että tuli, että ei nyt niinku alkaa riittämään. Sitten semmoinen väsähtäminen siihen, että tuli vaan semmoinen totaalinen, että... Mitäs sen jälkeen, jatkoit sä reenaamista vai olit sä ihan kokonaan poissa? No ihan poissa oli, että siinä harrastin kaikkea muuta hommaa sitten. Keskityin muihin asioihin. PlayStation ja baarissa käynti. Kyllä. Muun muassa. Joo. Ja tuli sitten puntilla käytyä siinä sivussa. Ja... Nehän muuten nämä PlayStation baarissa käynti on SM-liiga kalenteri vuodelta 1998, niin Olli Jokinen 18-vuotiaana, niin on mun muistikuvien mukaan tällaiset harrastukset itselleen, vapaa-ajan harrastukset ilmoittanut. Se on urheilija, hyvät sivuharrastukset. On. Hän käytti lempinimeä päällikkö. Onko sulla lempinimeä vielä käytössä? Ei ole vielä. Eikä se joskus tule. Nyt sitten, missä vaiheessa sulla ajatus ammattilaiseksi siirtymisestä lähti? No se tuli tuossa, no se on ollut aina tietenkin pikkupojasta asti silloin, kun alkoi nyrkkeilemään ja näin, että tietenkin se oli ensimmäisenä mielessä, niin kun sitä tajus koko lajista mitään. Ja sitten tuli oikeastaan siinä, kun mä aloin kesän lopussa käymään niin kuin nyrkkeilemässä, että mut sai houkuteltua semmonen seurakaveri tuo Riekin Seppo, niin taas käymään vähän salilla nyrkkeilemään ja sitten alkoi innostua taas siitä hommasta ja siinä kun alkoi pääsee pikkuhiljaa jonkinlaiseen kuntoon, niin tuli semmoinen halu, että haluaa niin kuin kokeilla vielä, että mitä löytyy. Ja sitten amatöörihommat ei enää niin kuin kuitenkaan napannut, niin se oli sitten seuraava. Sua manageroi Marko Reemaala. Miten lähestyikö hän sinua ja ehdotti, että ruvetaanko ammattilaishomme, että paita pois ja pikkuhanskat käteen, vai lähestyitkö hän sinä häntä? Kyllä se sieltä Remaalin puolelta tuli, että oikeastaan mun valmentaja kanssa siitä puhuttiin ja silloin, että se on semmoinen järkevää, voidaan keskenään toimia, ettei tarvitse olla missään tallissa ja tehdä mitä itse halutaan. Niin, että muiden promootioissa käyt ottelemassa. Kyllä. Ja nyt sulla on itse asiassa ihan mukavasti mennyt, että on. Yhden matsin oot saanut ja heti tähän aika nopealla aikataululla toinen matsipaikka. Joo, kyllä, että on pelannut hyvin tähän asti. Ja sä tuossa aikaisemmin puhuttiin, sanoit, että nyt olisi vähän niin kuin kesä sitten, tämän ottelun jälkeen pieni tauko siinä kesän ja sitten syksyllä taas uutta putkea. Joo, tarkoitus olisi näin, että kesällä tauko ja peruskuntoa rakennetaan ja syksyllä sitten pari matsia vielä tälle vuodelle, jos saisi. Ootko puhunut alustavasti, että olisiko matsitilaisuuksia tarjolla jonkun suomalaisen promoottorin toimesta jo syksyllä, onko alustavia puheita ollut? Siitä ei ole mulla ainakaan mitään tietoa. Tämä Remaalista en sitten tiedä, että onko se hoidellut jotakin. Mutta... No noita iltoja on, että ja hyviä tässä vaiheessa, kun esiottelija-asemassa on, niin varmasti kysyntää, että sulha oikein mainikkaasti ja kyvykkäästi alkoi se ensimmäinen ottelu, että siinä oli kyllä niin kuin ammattimiehen otteet heti kättelyssä. Joo, se kyllä alkoi hienosti.
ei sen. Ja miltä tuntui lähteä, jännittikö eka matsi? Aivan hirveä, että ei muistele ensimmäisiä amatöörimatseja, niin varmaan samanlainen jännitys oli, ellei pahempi kuin se. No laukesko se sitten missä vaiheessa? No kyllä siinä sitten, kun kehään nousi ja alkoi se touhu siinä, niin kyllä se silloin siinä se tuli. Ja touhulla tarkoittaneet, että nyrkki. Sinä löit ja sinua lyötiin. Kyllä, just sitä. No mitkä sun tavoitteet on? En mä oikein siihen vielä osaa sillä lailla vastata, että mä menen kyllä nyt ihan vaan ihan yksi matsi kerrallaan aina. Mutta mä oon nyt matsiin mihin keskityin ja en mä mieti yhtään tulevia, että se nähdään sitten kun ollaan saatu matseja alle, että miten se on lähtenyt menemään. Kuka sun esikuva on nyrkkeilijänä? No tuo on kyllä paha sanoa. No jos niitä on moni, niin anna tulla monta nimeä. Kyllähän se pienenä oli heti Tyson, ihan se oli ensimmäinen. Se oli mukava katto, kun Tysoni otti. Sanotaanko nyt Tysoni? Mitä sä muuten oot puuhaillut? Mitä sä teet työksesi tai että, mitä sä teet näissä siviilissä niin sanotusti? No siinähän se menee, töissä se menee ja sitten sen treenaa mitä kerkeä sinne. Mitäs? Meillä oli hommia touhua tuossa. Tervottelen mettäkoneiden ketjuja. No niin, siinä on ennusmerkit on sitten kohdallaan, koska Juho Haapojahan on myös metallimies ja hän on käynyt Euroopan mestaruusottelussa, eli ei ainakaan nyt ammatinvalinnasta ei pitäisi olla kiinni sitä nämä mestaruusottelut. Näin ei ole, siinä on. Jännittääkö huominen? Kyllä se pikkuhiljaa alkaa, ei vielä, mutta mä uskon, että huomenna siinä kun odotellaan koko päivä, niin se rupeaa tulee se jännitys. Nyt huomenna ottelet ja taisi otella kyllä Haminassakin aika isolle yleisölle, eli varmaan isompi yleisö kyseessä kuin mihin olet amatöörinä tottunut, niin toiko se yleisö jonkun ekstra latauksen siihen? Kyllä se hienolta tuntuu aina otella isolla yleisölle, mutta ei sitä sillä tavalla ajattele, mutta kyllä se sitten aistii sen niin kuin tunnelma ja kaiken, että kyllä siinä tulee mahtava fiilis. Eri asia, kun tuolla päivänvalossa otetaan salikisossa ja ollaan hiljaa siellä ja yleisö, jossa kun huutaa, niin eti tuomari huutaa, että hiljaa. Minkälaiset fiilikset sulla jäi amatöörinyrkkeilystä tai amatööriurasta? Kyllä siitä silti jäi ihan hyvät fiilikset, vaikka tietenkin loppu ei nyt ollut mikään paras mahdollinen siihen, mutta paljon hyviä kokemuksia ja tällainen. No se loppu oli osa elämää ja nythän sitä voi, jos siellä jäi joku pieni pikku hampaankolo, niin nythän tässä on hyvä aikaa sitä vähän kompensoida sitä harmitusta. Näin on, että eikä sitä nyt sillä jäänyt mitään hampaankoloakaan. Kaikki silloin tehtiin mitä voitiin eteenpäin mennä. Kiitti Petteri. Saat ihan kurko ja huomenna vaan miestä kumo. Huomenna miestä kumo. Thanks.